Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille and warmly welcome into our today's meditation, Soul of Nations meditation. Sydämellisesti tervetuloa kaikille tähän kansojen sielumietiskelyn. We have many things today that we are going to work for and work with. Meillä on tänään monta kohdetta, jonka puolesta pyrimme työskentelemään. Just few words from Education of the New Age from page 39. Muutama sananen opetus uudella ajalla kirjasta sivulta 39. The general level of world information is high, but usually biased. Maailman informaation yleinen taso on korkea, mutta usein yksipuolisesti suuntautuvaa. Influencing either by national or religious prejudices, serving thus to make a man a citizen of his own country. Kansallisten tai uskonnollisten ennakkoluulojen vaikuttamaa palvellen niin, että se tekee ihmisestä oman maan kansalaisen, vain oman maansa kansalaisen, but not a human being with world relations, mutta ei ihmistä maailman suhteessa. Let us ponder for a while about that when you think about how in your own country the news are given to the masses. Nyt pohdiskelkaamme ihan pieni hetki, että millä lailla meidän maassamme annetaan informaatiota. World citizenship is not emphasized. Maailman kansalaisuutta ei ole painotettu. The teaching imparted stimulates the latent mass consciousness of the child. Opetus, joka annetaan, se stimuloi lapsen piilevää massatietoisuutta. Tämä ei kyllä pidä paljon paikkansa meillä täällä Suomessa, koska me olemme pieni maa ja olemme aina joutuneet olemaan muiden maiden suurempien välissä. And I can say from the point of Finland, because we are a very small little country here between the two greater nations, and we have been used to that, to be looking always what is happening in our neighbors. So this is not so bad here in Finland. But you can think about your own country, what kind of world places, and from that perspective, how important it is. And it evokes the memory, racial and individual, through the impartation of facts, uncorrelated facts, most of them unrelated to daily living. Ja se kutsuu esiin muistoja, rodullisia tai yksilöllisiä asioiden esittämisellä, jotka eivät vastaa tosiasioita ja joista useimmat eivät liity jokapäiväiseen elämään. These facts could serve, ja nämä asiat voisivat palvella, to recover from that race consciousness and racial memory, not only national history, but past history as well. Tuosta rotutietoisuudesta ja rodullisesta muistista toipumisesta, ei vain kansallisen historian, vaan myös menneestä historiasta. I mention this in order to emphasize the danger of such undue emphasis upon the past. Mainitsen tästä tarkoituksena korostaa sellaisen menneen tarpeettoman korostamisen vaaraa. For if this were done on a large scale, it would prove disastrous. Joka toisi esille näin, ja silloin tehtäisiin suuressa mittakaavassa asia, joka johtaisi tuhoon. It would put a premium on racial and national ideals and objectives, and would lead rapidly to racial crystallization and senility, metamorphically speaking.
ja se panisi painon rodulliselle ja kansallisille ajatuksille ja kohteille ja johtaisi nopeasti rodulliseen jähmettymiseen ja seniliyteen kuvannollisesti puhuen. So this is giving us a lot of seed for thought when we think about the movements on our little planet at the moment. Because that is belonging, the movements of the races, it belongs to the Manu's work, and we may question if there is such a thing going on, because there is vast movements going on our planet, and how we should be responding to that in order to grow into the world citizenship. Ja me voimme kysellä sitä suurta massamuuttoa, mikä tapahtuu tällä hetkellä, koska se kuuluu Manun asioihin, kuinka paljon on takana korkeampi ajatus siitä, että meidän täytyy elää ja tulla nyt maailman kansalaisiksi. It is said also, he says, fortunately, the tide of life in the youth of any nation can be trusted to swing the thought of the race into a better direction. Mutta sitten onneksi elämän vuoroveden jokaisessa vaiheessa kansojen nuoret voimme luottaa siihen, että se heilauttaa rodullisen ajattelutavan parempaan suuntaan. And today we will work with that which is implemented by the youth as well. Ja tänään työskentelemme osan asioon, mitä nuoret ovat saaneet aikaan. But we will just have an overview again, some of the things what has been happening during the few days, past weeks, just to have the idea that how we are now all connected, that we can avoid what is going on in any other countries. We just cannot avoid anymore to be in our own corners. This, what is happening, demands us to come together and solve these things together. And the purpose of the new group of world servers, all the disciples and working forerunners, it is our job to hold this scale in such a way that we can invoke the higher energies and these higher ones can function. If we do not invoke and demand the changes for and along to the hierarchical plan, it cannot come, because the average humanity will turn in the prayers, but calling help only for themselves, but cannot turn in such a way in masses that it would invoke the global solution. Joten me joudumme kääntymään omissa ryhmissämme, henkisissä ryhmissämme, maailman palvelijoiden ryhmässä, edelläkävijöiden ryhmissä, niin että pidämme oven auki korkeimmille virtauksille ja saamme hierarkisen suunnitelman toteutumaan. So we will start now our work, ja aloitamme työskentelymme. We align and do that in your own way. Virittäydymme, tee se omalla tavallasi. Holding our mind and heart also with the group which is now at present. Pitäen sydämemme ja mielemme ryhmässä, joka nyt on läsnä. Letting love flow from the soul. Annamme rakkauden virrata sieluistamme. Holding the mind steadily in the light. Ylläpitäen mielemme kiinteästi valossa. And focusing ourselves as high in the head as possible.
ja pitäen fokuksemme niin korkealla mielessämme kuin mahdollista. Polarize yourself consciously upon the mental plane. Polarisoi itsesi tietoisesti mentaaliselle tasolle. And turning out all lower vibrations and reactions. Kääntäen pois kaikki alemmat värähtelyt ja reaktiivisuudet. Let us sound the sacred word Om, audibly breathing it forth from the head to the heart. Ja nyt lausumme Om hengittäen mielestämme tuon pyhän sanan sydämeemme. Clarifying the aura and your environment. Puhdistaen, kirkastaen auraa ja ympäristöämme. And now in your own words, offer yourself to the soul for being stimulated. Nyt omin sanoin tarjoa itsesi sielulle, jotta stimuloidut. And to the service with the group. Ja palvelemiseen ryhmän kanssa. Orient yourself to the spiritual triad ja käännä itsesi kohti henkistä kolminaisuutta. Through an act of the will, tahtosi kautta, and through the imaginative use of the antakarana ja mielikuvassasi luovan antakarana kuvan kautta. The charging with spiritual light and force can now take place. Nyt latautuminen henkisen valon ja voiman taholta tulee mahdolliseksi. True quiet of union. Hiljaisen, todellisen ykseyden kautta. This is done by your soul, your true self, gathering you as personality into itself. Tietoisuudessamme tämä tapahtuu sielun ikään kuin ottaen oma alempi persoonansa omaan itseensä. And we hold now 1 minute silence in true quiet of union. Ja nyt pidämme 1 minuutin hiljaisuuden tässä todellisessa hiljaisessa ykseydessä.
And now we sound again Om and wait silently, and then holding your mind again steady. Ja ylläpidämme mieltämme vakaana. In our hearts we turn towards the Lord of Love. Sydämissä me käännymme kohti rakkauden Herran puoleen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Holding the mind in the light and love and the presence of the Christ, ylläpitäen mieltämme valossa ja rakkaudessa, Kristuksen läsnäolossa. We again sound Om with the intent of refocusing ourselves upon the Christ's task. Lausumme taas Om siinä aikomuksessa, että käännymme jälleen kerran Kristuksen tehtävän puoleen. Realize your original focus and which have now shifted to the higher level. Huomioimme, kuinka alkuperäinen fokuksemme on nyt kohonnut korkeammalle tasolle. By the use of the creative imagination, carry this stimulation and this illumination forth. Ja nyt mielikuvassasi vie eteenpäin tuo stimulointi ja valaistuminen. And regard yourself as a conscious recipient of the strength and wisdom which you need in this task and service today. Ja ole tietoinen vastaanottava voimassa ja viisaudessa, joka tarvitaan tänään tässä palvelutyössä. We will now go forth into the work. We use our imagination. We formulate our invocation and spiritual demand very consciously. Me menemme eteenpäin työssämme käyttäen mielikuviamme, kuvaamme ja muodostaen invokaatiot ja henkinen vaatimus tietoisesti. In order to bring help for humanity, tuodaksemme apua ihmiskunnalle. We ask and bring solution forth through mentally, emotionally and practically. Me pyydämme ja tuomme vastaukset, ratkaisut läpi mentaalisesti, emotionaalisesti ja käytännössä. Thus precipitating the light and love of the Christ ja tuoden esiin Kristuksen valon ja rakkauden and the strength of the masters. Ja mestareiden voiman into the world, maailmaan and for the need of humanity ja ihmiskunnan tarpeeseen. When we work today in many of the tasks, we
always have a period of silence. Ja nyt kun työskentelemme tänä päivänä eri asioiden parissa, niin meillä on joka kerta hetki hiljaisuudessa. As you seek and we seek to present an unobstructed channel for the inflow of light, love and help and solution from the hierarchy, niin että saamme avoimen kanavan aikaa, joka tuo valon ja rakkauden ja avun ja ratkaisun hierarkiasta. So when we start, let us now say together. Ennen kuin aloitamme, sanokaamme englanniksi yhdessä. In the center of the will of God I stand, nor shall deflect my will from His. I implement that will by love. I turn towards the field of service. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. We remember again that energy follows thought. Muistamme, että energia seuraa ajatusta. Carry forward the meditation in your heart and not in the head. Ja kanna tätä mietiskelua eteenpäin sydämessäsi äläkä päässäsi. Watching carefully over our work in this project. Katsoen tarkasti meidän edistymistämme tässä työssä. We start with Mozambique. Me aloitamme nyt Mosambikilla. There has been huge storms few days. Siellä on ollut todella hirvittäviä myrskyjä. Cyclone has been going around and bringing a very horrible destruction. Syklonit ovat rieputelleet ja tuoneet erittäin pahaa jälkeä. So now in your own words, call help for Mozambique, for the brothers and sisters there. Ja nyt omin sanoin tuo apua Mosambikiin, kutsuen ratkaisua ja tuoden kauttasi avun Mosambikiin siskoillesi ja veljellesi. And we have 1 minute silence. Ja ylläpidämme 1 minuutin hiljaisuuden. And let us visualize the Christ
In the heart of Mozambique. Visualisoikaamme Kristus Mosambikin sydämessä. And now we move our consciousness to Algeria. Algerian president has been now informing his resignation, but this has been causing for huge mass protest all around across Algeria for weeks now, and causing very drastic situation. Ja siirrymme nyt Algeriaan, jossa on ollut viikkoja jo hirvittäviä mielenosoituksia ja kansan liikehdintään, joka on vaatinut presidentin eroa. Ja nyt hän on ilmoittanut eronsa. But this is reflecting again to all of the neighboring countries and in the ethers of the humanity. Ja nämä mielenosoitukset vaikuttavat tietysti muihin maihin ja ihmiskunnan mielen eteerisessä kehossa. So let us now focus upon Algeria and invoking in your own words help and solution, harmony. Nyt omin sanoin kutsu apua ja vastauksia, ratkaisua Algerian kysymykseen. And again we have 1 minute silence. Ja jälleen pidämme 1 minuutin hiljaisuuden. And let us see the Christ in the heart of Algeria. Ja näkäämme Kristuksen Algerian sydämessä. We continue to Venezuela. We have been already talking about Venezuela's crisis. Olemme puhuneet jo Venezuelan kriisistä, all corruption, in some ways famine, korruptio ja jollakin tasolla myös nälänhädästä, the parties warring against each other. Ihmisryhmät taistelevat keskenään. We can see that there is honestly going on the rising of the soul of Venezuela,
ja todellisesti Venezuelan sielu pyrkii tulemaan esiin. So we will support the soul of Venezuela to stand up. Olemme tukemassa Venezuelan sielun nousua and all that which is written in the plan of hierarchy for Venezuela ja kaiken sen puolesta, mikä on hierarkiassa kirjoitettu Venezuelan henkiseksi kohtaloksi. So again we hold 1 minute silence, jälleen pidämme 1 minuutin hiljaisuuden, and in your own words invoke help, ask and spiritually demand, ja omin sanoin kutsu apua, henkisesti vaadi apua. Let us visualize the Christ in the heart of Venezuela. And now we move our consciousness and our inner eye upon New Zealand. Ja nyt käännämme sisäisen katsemme kohti Uutta-Seelantia and to Christ Church, the city of Christ Church, ja Kristuksen kaupunkiin, Christ Churchiin. The place where we have had already few devastating earthquakes in past years, paikkaan, jossa olemme jo muutamia vuosia sitten, taikka on ollut näitä muutamia erittäin pahoja maanjäristyksiä, but now, yesterday, at least, according now what I know, 65 people have been confirmed to be killed in few mosques because there was a attack with the machine gun and just blindly killed Muslims. Ja tuolla 2 moskeijaan hyökättiin, kuten varmasti uutisissa olette kuulleet, ja ainakin 65 ihmistä on nyt julistettu kuolleeksi tuon massamurhan kohteena. So we will again in our own words call help, and we can understand that now when it is the question of religion, it's going to heat up the humanity's solar plexus. Ja aina kun on kyse uskonnoista, niin se kuumentaa ihmiskunnan solar plexusta. So we invoke the harmony and peace. Me kutsumme harmoniaa ja rauhaa. And we also spiritually demand help
to bring solution with this very difficult problem of religions upon our planet. And in that sense we turn towards Jesus, who has this great task, and give for him support. Ja nyt omin sanoin kutsumme apua ja myöskin henkisesti vaadimme vastauksia hierarkiasta, apua, ja käännymme myöskin kohti Jeesusta, joka on tämän uskontokysymyksen takana, niin että uskonnolliset asiat voisivat edetä rauhanomaisesti maan päällä. And again we hold 1 minute silence ja ylläpidämme taas minuutin hiljaisuutta. And we visualize the Christ standing in the heart of Christchurch. Ja näemme Kristuksen seisomassa Christchurchin sydämessä. And now we turn our eyes again to United States ja käännämme jälleen kasvamme sisäiset silmämme kohti Yhdysvaltoja. We all have been following what is going on there. The fight just continues, and whatever is the situation there, we again in our spiritual standing presence, we demand now the soul of United States to descend into this battle, which has been manifested in the symbolism of the wall between United States and Mexico. Ja nyt pyydämme ja vaadimme apua, henkistä apua, sielun laskeutumista tuohon taisteluun, joka on menossa Yhdysvalloissa, joka manifestoituu muurin symbolin muodossa Yhdysvaltojen ja Meksikon välillä. And again in your own words, invoke help. Ja omin sanoin pyydä apua. We have the silence of 1 minute. Ja pidämme hiljaisuuden 1 minuutin ajan.
see the Christ standing in the heart of United States. Ja näe Kristus, joka seisoo Yhdysvaltojen sydämessä. And we give our support to Master R, who is the regent of United States and Europe. Ja annamme tukemme mestari R:lle, joka on Yhdysvaltojen sekä Euroopan hallitsija. And so we go again into Europe ja käännymme kohti Eurooppaa. This fight which is going on in United Kingdom, in Great Britain, and the battle there, will it leave from European Union or not, or with the contract or not. Very, very deep chaos, hyvin suuri kaoottisuus. And we must remember that London is the world center as well, so this is not any personal discussion either, but how average humanity will know it will not know, but we have to bring our spiritual standing for a hierarchy, that the hierarchical plan will take place. Ja meidän tulee seisoa hierarkian puolesta niin, että hierarkian suunnitelma voi toteutua. We stand with Master R. Me seisomme mestari R:n tukena. 1 minute silence ja 1 minuutin hiljaisuus. And let us see the Christ standing in the middle of a Parliament House. Nähkäämme, kuinka Kristus seisoo parlamenttitalon keskellä. And in the heart of European Union ja Euroopan unionin sydämessä.
And now, as I was already hinting in the beginning about the youth in the world, excuse me, ja kuten äsken vihjasin nuorista maailmassa, yesterday was a great global day where all around the world different school children took action. Kaikkialla maailmassa koululaiset tarttuivat toimeen. There have been protests all around and it is addressed to adults. On ollut kaikkialla protesteja, joka on kohdistunut sitten aikuisiin. Protest over the problem of global warming. Tuon ilmaston lämpenemisen johdosta. I'm sorry, I don't have the image of the girl, Swedish girl, Greta Thunberg, who has actually, in some sense, started this, or she has been given the face for this, how the children are worried about their future. Tuo ruotsalainen nuori nainen, tyttö, teini, Greta Thunberg, joka on antanut kasvot tälle ajatukselle, ilmaston lämpenemisen kauhuille. She started to have a strike and she didn't go to school. On Fridays hän aloitti lakon ja eikä mennyt kouluun perjantaisin. Just for starting to give a continuous, regular demand for adults, for the lawgivers, those who, politicians and those who make decisions to now make more rapid and more drastic changes. Ja hän vaatii muiden lasten kanssa nyt, että näitä suurempia muutoksia täytyy tapahtua. I was listening yesterday here in Finland. These demands are really mature. Ja nämä vaatimukset ovat todella kypsiä. Young people are not accepting this slow idea how we are planning to make changes. Nuoret eivät millään lailla ole meidän kansamme tässä hitaan kehityksen puolesta. They demand more rapid changes, more rapid actions. They are really drastic. They are ready to reduce the private driving with cars. They want to cut flights with airplanes and so forth, because that is their world which is going to be. He vaativat yksityisautoilun lopettamista ja lentojen vähentämistä, ja koska se on heidän tulevaisuutensa. So let us work now first through our own country, supporting our young people, our children, their demands. Nyt työskentelemme ensin oman maamme puolesta seisoen näiden nuorten rinnalla. Kuulen heidän vaatimuksensa. And in that sense we demand the solution from our soul of our own country to descend. Ja me vaadimme vastauksia, ratkaisua oman sielumme, kansansielumme kautta, because there are different structures in every country, different linkings that we have. That's why we are working first in through our own country and then we move global work. Ja nyt ensin työskentelemme 1 minuutin ajan, 1 minute silence in that work and demand. Ja nyt oman maamme kautta.
visualize the Christ standing in the heart of our governments. Näemme Kristuksen seisomassa hallituksemme sydämessä. And then we move into the global situation. Ja nyt siirrymme globaaliseen tilanteeseen, demanding now all these great angels of the Christ. Vaatien kaikkia näitä suuria Kristuksen enkeleitä to bring wisdom into the decision making, tuomaan viisautta päätöksiin. We turn also towards Kshiti. Me käännymme kohti Kshitiä, who is the Rajadeva Lord of the physical plane, joka on fyysisen tason suuri herra. And call help from him, because it is said that the Devic forces can turn all what humanity has created wrongly, can turn its pattern towards the light. Sanotaan, että devat pystyvät kääntämään kaiken kohti valoa, because they know how to manipulate these lower forces and patterns, koska ne pystyvät manipuloimaan alempia voimia ja kaavaa, jota energia kulkee. We call that help, demand for this very horrific situation of global warming. Me pyydämme apua ja vaadimme apua nyt tähän hirvittävään globaaliseen tilanteeseen. And we will stand now for hierarchy, seisomme hierarkian puolesta. And we inform ourselves as members of humanity to take now turn towards the life. Ja ihmiskunnan jäseninä me haluamme kääntää pyörän kohti elämää. 1 minute silence ja minuutin hiljaisuus. And we visualize the Christ in the heart of humanity. Visualisoimme Kristuksen ihmiskunnan sydämessä. Let us visualize a golden sun slowly rising above the horizon. Nähkäämme kultaisen auringon hiljaa nousevan horisontin yläpuolelta. See the group standing before it and slowly being absorbed into its beams.
Näin ryhmä seisoen sen edessä ja hitaasti vetäytyen sen säteisiin. And all of these countries and places into its beams. Ja sen säteisiin myös kaikki ne maat tänä päivänä. Mozambique, Algeria, Venezuela, New Zealand, United States, Great Britain, Europe, and the whole planet in global warming. Ja koko planeetta ilmaston lämpenemisen suhteen. Imagine yourself and as a group acting as a lens of transmission point. Ja näe itsesi ja ryhmäsi olevan transmission kohta, through which the light of that radiant sun, which represents the Christ and his hierarchy, which is the light of love, may pour forth upon all. Niin että tuo auringon loistava valo, joka ilmentää rakkauden valoa, voi säteillä kaikille. In your mind, close with dedication yourself with the group and for service of the new group of world servers. Ja itsessäsi päätä niin, että antaudut palvelemaan uutta maailman palvelijoiden ryhmää. And sounding Om with the intent of making all rooted in human endeavor what has been generated. Lausuen nyt Om niin, että kaikki juurtuisi ihmisten käytäntöön. Let us say together my mantra of unification. Lausumme yhdessä yhdentymisen mantran englanniksi. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love that underlies the happenings of the time. Let vision come and insight. Let the future stand revealed. Let inner union demonstrate the outer cleavages be gone. Let love prevail. Let all men love. And we close this meditation with a daily dedication to the service of humanity. Me lopetamme mietiskelymme ihmiskunnan palvelemiseen.
Let us renew our pledge to our masters. Me uudistamme meidän valamme mestareille. And we vision that our little planet in the hand of the Greater One will get the wings to fly towards its freedom and to sacredness. Ja näemme mielessämme, kuinka meidän pieni planeettamme saa siivet suuremman olennon kädessä ja lentää kohti vapautustaan ja pyhyyttään. Thank you, dearest friends. This was a longer meditation. Tämä oli pidempi mietiskely. Kiitämme kaikkia rakkaat ystävät. As we saw, our little planet is in turmoil in every single corner. Ja kuten näemme, meidän pikkuplaneettamme on jatkuvan kaaoksen keskellä. But it is as it is supposed to be. The light is increasing, mutta kaikki on kuten pitääkin, valo kasvaa. Christ is nearing us, Kristus lähestyy meitä. And we have a lot to work, ja meillä on paljon työtä yhdessä. Let us hold our lines straight and strong. Me pidämme rivimme voimakkaana ja suorina. And head towards the light and love. Ja kuljemme kohti valoa ja rakkautta. Lots of love to everybody. Namaste. Thank you. Paljon rakkautta kaikille. Kiitokset. And we see here again tomorrow at the same time. Ja palaamme asiaan tähän samaan aikaan huomenna. Namaste.